Hyvää joulua! Ehti sittenkin äkkiä käymään. Ollaan täällä odoteltu. Luulitteko, ettei pukki tuu ollenkaan? Vaikka onkin noussut tuhmia, niin ollaan silti ollut tuprakiltteitä. No niin, se on Kyllä hyvä. pukki on kuullut, että te olette ollut kilttejä. Tiitu. Se on tiitu. Laitaanko pukille tuoli vähän? Tässä lukee Jesper. Olipas se hieno juttu. Lapset rupes laulamaan ja lauloi monta laulua, että jos kuitenkin se pukki kerkeis poikkeen tähän ohi mennessään. Kyllä tontut liikkuu aamullakin vielä ja kuuli. Vau. Pukki on hyvä ja painaa puuta. Kiitos. Kyllä tässä jalat jo väsyykin. Paljon ollut pukilla. Kiitos. Mitäs teille kuuluu? Hyvä. Pukki laskee vähän käsistään noita paketteja. Niin ettei tuu vaan niitä lapasille. Niinpä. Mitäs sulle Tiitu kuuluu? Tape, ota mun puhelin siitä hyllyltä. Sulla on tommonen prinsessa. Me ollaan saatu kyllä niin heti lahjaa ja me ollaan melkein saatu tämän verran lahjaa. Niinkö? Joo. Tontukko on tuonut etukäteen jo lahjoja. Joo. Joo. Tiedätkö mitä mä oon sanonut äitille? Vähän repes. No? Että vaikka mä saisin yhden lahjan ja Jesper paljon, niin mä olisin onnellinen. No niinpä. Ei niitä tarvi lahjoja paljon aina saada. Olikos Korvatunturilla paljon pakkasta? Kyllä siellä oli. Siellä oli tosi kylmä. Yli 30 astetta. Oi oi. Ootteko te ollut ulkona tänään? korvat jäässä. Kyllä ne vähän on. En mä ollut ulkona, koska mä oon kipeä. Ok. Ja mä en ollut. Mikäs Tiitulla on? No flunssa Flunssa. ja ystä. Onkas Joeli pysynyt terveenä? On mä terve. Oot terve. Mitäs Jesper? Terve. Terve. Terve ja terve. Hyvää naamalle. Jesper ei näy. Noin, kannattaa olla hiljaa, kun otetaan kuva. Kun Mistä te Jesper ja Joeli ootte tullut? Nokialta. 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 Joo. No joo, Onks asuu Tiitukin siellä. tullut Nokialta? On. Aa. Mitäs te meinaatte tänään vielä tehdä? Ei tiedä. Ketäs meillä vielä tulee tänään? Pipareita. Niinkö? Mummu ja pappa. Joo. Mummo ja pappa. Mikäs on mummo ja papan nimi? Maija ja Hannu. Maija ja Hannu. No munkin pappa ja mummu. Niinkö? Niin, Mistäs, samat mummu ja pappa. mistäs ne tulee? Nokialta. Ai Nokialta. Joo. Kaikki tulee meille. No ihan lähellä meidän kotia. Mitäs kun Pukki Mä ei sain muista, ihan kävellä sinne. Pukki ei muista missä se Nokia on. Missä se on? Nokialla. Nokialla. Mitkä päin lähdetään ajaa tästä, jos lähdetään Nokialle? Sitten lähdetään tonne. Ja sitten... Ja siinä kun se valensinen ja sotalaamis Kolmikerroksia. Joo. niin ja mun talo on niin kuin tämän vertainen ja meidän talo tämän vertainen. No niin, toi oli kyllä hyvin neuvottu. Osaatteko te arvata, että miten Pukki löytää perille, vaikka ei Pukki edes tiennyt missä Nokia on? Tontutautta. Tontutautto kyllä ja porot tietää mihin menee. Vuosien kokemus tontuilla on poroilla. Nokia, jos me näytetään sulle, missä Nokia on kartassa. Kyllä mä nyt jo vähän sai tietää missä Nokia on. Kyllä mä varmasti löydän. Kyllä mä vähän ihmettelen, että mitä porot lentää. Porot, no lentää ja lentää. Ne niin kuin menee niin kovaa, että se näyttää, että ne lentää. No mainoksessa on kerrottu yli 5000 poroa, eikä yksikään niistä osaa lentää. Mainoksessa on sanonut. Mainoksessa puhutaan aina vähän mitä Sitten sattuu. Pukki ehti käymään. Ehti sittenkin, kyllä oli kiva ja toi vie teille paketikki. Onkohan ne teille vai onko ne meille? Kaikille tuli yhden. Pitäisikö meidän katsoa noita paketteja? Joo. Joo. Vaan. Ketäs? Ottaisitko sä Tiitu? Otetaan tästä päällimmäisestä ensin. Lukeeko siinä Joel? Siinä lukee Joel. Oho. Tässä lukee. Mitähän tässä sitten lukee? Jesper.
Siinä taitaa lukea Jesse, joo. Kato joulupukki. Onpa sulla iso paketti? Ja tää yrittäkää mitään päätä. Varovasti. Ihan niin täällä olisi jotain rautaa. Voi olla. Ja ihan niin täällä olisi rautaa. Pukilla on koko kiinni. Ei suuvalle. Sillä on vähän niillä. Se lattialle ja sitä ei tiedä. Sulla taitaa olla vähän kiinni. Vai siis tästä Pukki, oliko vielä toisekin? Jotain tait pukilta vielä.